Joo, että mä luulinkin, että pelästyi jo, että tämä on konjakkia, mutta ei tämä ollutkaan limonadia. Ei työaikana konjakkia. Sitten kun on kauppa tehty, niin mä lupaan, että sitten valmiissa keittiössä juodaan konjakkia. Saanko mä likööriä sitten? Mä en tykkää. Tässä sarjassa seurataan kahta perhettä, jotka tavoittelevat omaa unelmaansa. Eläkeläispariskunta Juha ja Marjatta remontoivat Juhan lapsuuden kotia Kangasalla ja 3 lapsen vanhemmat Tiia sekä Tero rakentavat uudiskohdetta Tampereella. Molemmilla pareilla on yhteinen päämäärä, mutta miten sille käy? Tervetuloa mukaan. Tämä on Kotiunelmia. Juha ja Marjatta pääsevät vihdoin valitsemaan keittiötä. Heillä toki on omat käsityksensä siitä, kummalle se keittiö onkaan tärkeämpi. Mä tuossa keittiössä, niin kun emäntä tekee ruoan, niin minä sitten korjaan nämä tiskit ja tiskaan ja pistän koneeseen ja tykkään, että niin täytyy olla kunnon leveät kaapit, mihinkä saadaan nämä ruokaottimet ja haarukat ja muut, että ei ne ole mitään semmoisia 40 sentin laatikoita, että ne tulee ainakin päivitettyä, niin kuin täällä mökilläkin on, niin semmoiset mä haluan sinne, että mä haluan oman mielipiteeni sitä keittiöstä ja mikroista ja helloista. Me voidaan siinä, Juha, vähän kinastella, että mitä tulee sitten materiaaleja ja tämmöisiä. On meillä aika hyvin sillain ajatukset menee yhteen. Kyllä, se kun antaa periksi, niin hyvin ne menee yhteen. Mä aion pitää puoleni kyllä. Koska mä siellä niin touhaan paljon sen tiskin kanssa. Ei, kun sinä teet ruuat kylläkin, mutta minä sitten hoitelen näitä tiskihommia. Se on niin kuin semmoista tasapuolista minun mielestäni. Kyllä mä imuroittenkin mielellään, ei siinä mitään. Että. Mennään siis katsomaan, kuinka Juhan käy. Mennään katsomaan täältä haaleampaa keittiötä. Jees, täällä alkaa olla parempi värimaailma. Joo, eli tää on meidän trendiväri, usva. Tämmönen pehmeä valkoinen on kuitenkin vähän lämpöisempi kuin ihan puhtaat. Joo. Mitäs te tykkäätte tuosta ovimallista? No, mä kyllä sanoisin tässä vaiheessa, että on pikkusen raskas nyt tähän, että lähdetään keventämään, mutta kuitenkin vähän jotain tuon tyyppistä. Joo, sieltä löytyy kyllä. Väri ja pinta ja kiilto on puolikiiltävä, niin toi on kyllä lämmin valkoinen kyllä. Mitäs sanotte sitten tästä samanvärisestä altaasta? Tämähän on. No niin, nyt me lähdetäänkin sitä rosterista vähän toiseen. Eikö lähettäisi? Tämä olisi aivan ihanaa. Tämä sopisi siihen, niin kuin, taas siihen teidän tyyliin. Ja eikö tämä tarpeeksi soki? Se täytyy mahtua pullapelti siihen, että sen pystyy peseen. Kyllä siihen mahtuu. Jos se ei ole ekstra leveä uuni, niin se mahtuu ja ihan. Tämä sitä rosterista ajattelin ja kulmikasta. Eikä tässä ollut joku semmoinen superpinta, että sitä pystyy hyvin pyyhkiin tai huoltamaan. Kestävä. Mä haluan tämmöisen. Hyvä. Niin se on sitten Marjaton puolella. Se on 3 yhtä vastaan, niin se on sitten tämmöinen. Juhan kirvelevän tappion tunnelmista siirrytään Leinolaan, jossa Tero kertoo kuulumisia. Huomenna tulee mustat nosto-ovet Turnerilta ja toivotaan, että asennukset menee hyvin ja saadaan lämmöt nostettua tonne. Ja tyttö on tuossa jo miettinyt, että pitää pikkujoulut kavereittensa kanssa. Että tähän voi kääntyä vielä sillä, että jouluksi autotalliin 2020. No toi vasemman jalan pohje nitkahti, revähti aika pahasti, että hyvä kun tässä pääsee edes käveleen kunnolla, mutta sen takia täällä tää siivoaminenkin on nyt vähän jäänyt parista päivästä. Mutta yritetään nyt palautella tässä näin ja salibändi on vaarallinen laji. Lapsia en saa kyllä tänne jelppaseet näihin siivoushommiin, koska taitaa olla joulupukit ja värimaailmat omaan huoneeseen ja sängyt ja kirjahyllyt ja pelit ja pelituolit ja pelipöydät ja mitä näitä kaikkea sitten on mielen päällä, niin ei halua tulla kyllä oikein ihan mielellään jelppaa siivoushommiin. Miehinen näkökulman autotalli, että autotalli ei voi olla ikinä liian iso. Niin paljon neliöitä vaan kuin vaimo antaa luvaksi. Tietenkin kaupungin luvat on tietenkin yksi hidaste, mutta mä haluan, että vaimo on iso hidaste. Tiia ja Tero vannovat tarkan budjetoinnin nimeen. Annetaan heidän kertoa miksi. No vähän meni pitkäksi edellisen talon budjetti, mutta nyt halutaan niin kuin sitten
oppia siitä edellisestä ja ollaan haluttu sen takia niin kuin ottaa näin niin kuin helpompi ratkaisu ja valmiiksi kilpailutettu jo tämmöinen sisusta itsepaketti ja siihen nyt ei enää jää sitten oikeastaan kuin se maalaukset ja sitten laatottaminen ja tietysti kiintokalusteet vielä. Uusien pintojen vetäminen. Niin. Nyt on niinku tarkempi budjetti sitten, että etukäteen ollaan selvitetty hinnat tosi tarkkaan ennen kuin lähdettiin. Niin edellisen talon projektissa, niin siellähän saatiin itse kantaa betonisäkit ja laastit ja maalit ja pensselit ja rensselit sinne. Eikä säästöä paljon tullut sitten. Ei, siinä ei oikeasti tullut kyllä säästöä. Jälkiviisautta sekin. Nythän sitten ei tarvitse niitäkään tehdä. Palataan ajassa taaksepäin, kun Tiia ja Tero alkoivat suunnitella unelmiensa kotia. Me valittiin Sievitalo vähän tontin haasteellisuuden vuoksi. Haastehan tuli vähän yllätyksenä, että tontti oli niin kapea, että oli vaikea löytää valmis talopaketti siihen. Kaikista edullisin, niin kuin sä sanoitkin tuossa, niin on tuo, että ulkomitat niin säilyy samana. Okei. Joo, lähdetään katsoa tätä pohjaa. Tämä on sitten hyvä, jos onnistuu ikkunat sit poistaa. Joo. Me ollaan aika keittiöihmisiä ja me haluttaisiin vielä isompi keittiö. Niin saisiko muokattua sillä lailla, että me saataisiin tonne jättäisi tuon ikkunan nyt ainakin pitkältä seinältä pois. Saataisiin sinne kaappitilaa ja tasoa venytettyä sinne seinään asti. Joo. Eli me haluttaisiin niinku koko pitkälle seinälle niinku keittiö. Joko pitkälle seinälle, joo. Ja sitten semmoinen pitkä saareke tohon, eli me ei haluta susta perinteistä ruokapöytää. Tiia haluaa niin kovasti tuon saarakkeen. Joo. Tietenkin on vähän paha, kun noita ikkunoita on jätetty vähän pois, että pitäisiköhän johonkin kohtaan yrittää Päädyistä pois. Istuttaa ikkuna, että vähän valoa tulisi kumminkin joka suunnasta. Joo, me voidaan katsoa sitä, että miltä se näyttää. Sitten niin tärkeää on se, että se julkisivu näyttää myös hyvältä. Että ei ainoastaan niin, että me vaan lisätään niin sinne ikkunoita randomilla, vaan se, että se näyttäisi myös kokonaisuudella sillä tavalla, että se on niin visuaalisesti myös kaunis. Okei. Joo. Marjatan ja Kirsin kierros keittiömaailmassa jatkuu ja Juhalla on vaikeuksia saada mielipiteitään kuuluviin. No niin, mennään katsomaan tänne meidän materiaalimaailmaan. Täältä löytyy meidän ovet, tasot, vetimet. Ja täältä löytyy nyt niitä meidän peiliovia, mistä äsken puhuttiin. Onko siellä mitään sellaista, mitä Kirsi oli ajatellut? On. Tässä on ihan tää kaikista selkein peiliovi, että tuohon voitaisiin lähteä, että ei lähetä tämmöisiä, missä on monta uraa ja muuta. Ja oliko tämä nyt se usva? On, se on usva. Joo, tämä on kaunis sävy. Se vähän pehmentää sitten vielä sitä lisää. Ja sitten sopii itse asiassa siihen tosi hyvin siihen tasoon, eikö siis siihen alhaaseen. Ja sulla oli sitten joku sopiva vedin siihen ilmeisesti? Kyllä, mulla on vähän mielessä. No niin. On semmoinen vedin siihen, mikä sopii siihen vanhaan taloon ja kuitenkin olisi semmoinen raikas. Noniin, täältä löytyy kyllä mukavia vaihtoehtoja. Niinpä. Tämähän se sitten varmaan on. Ai se olisi se. Jaa. Otetaan Juhan suosikki no siihen. Niin, mä vetäsen täältä kuule heti omat suosikit, että tuossa. Ja kun näitä lähtee katsomaan tuonne ovien kanssa, niin tässä olisi Juhan vaihtoehto. No, se on se paras. Mutta katsoppa nyt ovien kanssa. No toi on kyllä tosi. No joo. Semmoinen klassinen, mutta annetaan periksi oikein tyylikäs. Halutaanko tekemään näistä semmoinen suunnitelma ja kokonaisuus teille? Olisiko hyvä? Joo. Se on hyvä. Yes. Pieniä kompromisseja tässä joutui tekemään meikäläinen, mutta onko sä tyytyväinen nyt sitten? mä tyytyväinen ja noihän on upeat noi oikein kodinkoneet ja kaapin ovet on tosi hyvät. sitä vaaleita. Ei ole ihan valkoinen, mutta semmoinen. Niin. Vaaleita haettiin, niin sitä saatiin. Niin. Lopulta Juhakin tuntuu olevan tyytyväinen, etenkin kun Kirsi huolehtii myös hänen toiveistaan. Juhalla oli ehdottomasti toiveena, että metrisiä laatikoita. Pitää olla se metrinen, että 80 on vähän liian pieniä. Musta on hyvä. Joo, mutta tässä on siellä vähän pieni. Joo. Siellä, eikö tuo ollut se metrinen kuitenkin? Saatiinko me? Vai onko tuo 80? 80. Mä tarkistan. Joo, mä laitan tähän ylös. Jätetään suunnittelijat suunnittelemaan ja mennään seuraamaan Tiian ja Teron talon väliluovutusta.
No niin, eipä mitään. Sitten rakentaminen on edennyt siihen vaiheeseen, että tänään on sitten väliluovutuksen hetki. Eli niin meillä projektipäällikkö Lemola tulee sitten luovuttaa teille talo ja tänään katsellaan sitten, että se on rakenteellisesti siinä kunnossa, kun pitäisi, että pääsette jatkamaan sitten omia töitänne, maalauksia, laatoituksia, kalusteasennuksia. Jos me huomataan siellä jotakin puutteita tai muita, niin kirjataan ne sitten ylös ja pannaan pöytäkirjaan ja ne on sitten siellä odottamassa sitä lopullista luovutusta. Kun jatkatte näitä omia töitänne, niin sitten me tehdään sitten siinä loppuvaiheessa sitten vielä LV- ja sähkökalustukset, niiden käyttöönotot ja kohteen lopullinen luovutus. Ja sitten katsotaan, oliko tässä väliluovutusvaiheessa kirjattuja asioita vielä. Silloin meillä on kaikki aika hyvin, että mä päästän teidät projektipäällikön kanssa hommiin, niin mä siirryn takavasemmalla. Lähdetään käymään keittiöön lävitse, eli timpurit on laittanut sinne kannakkepuut kipsiseinän taakse, että saatte keittiökaapit paikoilleen hyvin kannakoitua sinne. Samoin on katsottu sähkörasiat ja vesipisteet muuta, mitä täällä on ja mitä tulee. Keittiö on siinä kohdassa, että voi kiintokalustetta rupeaa maalauksen jälkeen laittaa paikalle, jos niin haluaa. Sitten katsotaan muuten seiniä, niin siinä näkyy esimerkillinen ruuvaus, että siellä on oikein määrä ruuveja ja ruuvin kannat on tarpeeksi hyvällä, niin ei maalarikaan rupea siitä sitten rutisemaan teille, että nyt kantaan tökkäsi. Mennäänkö seuraavia asioita tsekkaan läpi? Eteenpäin vaan. Hyvä. No niin, sauna on saatu paneloitua kans täällä ja sinnehän on laitettu lauteille kiinnityspuut, koolaukset paneloinnin alle. Eli siellä on 600 alalauteelle oma kiinnityspuu ja metrissä seuraava ylälauteelle. Musta värihän on ihan kiva, vähän synkkä saunassa, mutta... Muotiväri. Muotiväri. Se on ollut Teron suosikki se musta tässä koko ajan. Vaihtelu. Tero on tykästynyt mustaan. Kyllä. Mites tää nyt sitten, eli laattamies kun tulee, niin onko tuolta nyt jätetty yksi niinku alapaneeli pois? Eli ensin se laatottaa tai vesi eristää laatottaa ja sitten tulee vielä yksi paneeli tonne. Kyllä, eli ne on timpurit jättänyt tänne seinälle turvaan, että pysyy hyvässä kunnossa. Joo. No mites nyt kun lähdetään laatottaa, niin kuinka kuiva tää betoni täytyisi nyt sitten olla? RH90 märkätiloilta vaaditaan, että pysytään veden eristämään. Kannattaa teettää kosteusmittaus sitten kylpyhuoneisiin ja kuiviin tiloihin erikseen. Joo. Nyt ollaan tässä luovutusvaiheessa ja fiilikset on kyllä tosi hyvät, että nyt jos ajatellaan, kun tilattiin tää Sisusta itse-paketti ja vertaa siihen edelliseen, niin jo ihan budjetin kannalta, niin tää on ollut paljon helpompi niin kuin excelöidä. Että jos ajatellaan, niin yksi hintalappu ja me ollaan jo tässä vaiheessa, että meillä on levy valmiina, talo, katot paneloitu, niin nyt tämä niinku helpottaa sitten kustannusten kannalta tämä on ollut paljon järkevämpää kuin se edellinen projekti, missä tehtiin paljon itse räätälöidysti. Ja Sieviltä on tullut hyvät neuvot nyt, kuinka jatketaan sitten, eli maalaria ensin sisään ja sitten laattamies ja sitten kiintokalusteet ja loppuun kalustaminen. Ja sitten mikä on hyvä, niin nyt ennen kuin laattamies tulee, niin he vielä varmistivat ja konsultoivat tätä meidän lattiapintaa, kun nyt on ollut kosteita säätä ulkona ja muuta, niin tämä ei ole ihan kuivunut niin nopeasti kuin mä kuvittelin ensin 5 viikossa ja nyt ei meinaa ihan 7 viikkoakaan riittää, niin täällä asiantuntijat Sievin puolelta kävi mittaamassa tämän kosteuden ja oli sitä mieltä, että 2 viikkoa vielä pitäisi odottaa, niin tämä on tosi turvallista rakentamista, kun meitä vähän niin kuin valvotaan, ettei me ruveta hätiköimään. Kuohunharjulla ollaan lähellä luovuttamista. Niin, siis katon luovuttamista. Ihanaa, meillä on nyt uusi katto. Nyt kelpaa ajella ohikin, eikä tarvi hävetä. Joo, se oli ennen vähän aika ruma, kun siinä oli kuorinut kaikki muovit pois. Ja nyt on kyllä, tosi se nyt ei tuolta lumenalta näy, mutta sitten sitä päästiin jo katteleen jossain vaiheessa, niin kyllä komea oli katto. Ja sitten kun lumet sulaa, niin sitä on kiva katsella. On ja kelpaa. Ennen katon luovutusta Juha ja Marjatta esittelevät vieraalleen aarreaittansa. Täällä on autotkin vanhempia kuin miehet. Niin, no juu, siinä on. Täällä on vähän nuorempi kuin meikäläinen, se on 61 ja mä oon pikkusen vanhempi kyllä. Että sä oot elämäntyön tehnyt tässä korjaamaan. Joo, tää on isä piti pajaa tossa ja sitten autokorjaamoa ja sitten
sitten jäi eläkkeelle, niin mä jatkoin sitten joskus 70-luvulla ja jäin eläkkeelle tuossa 2013 ja sitten on täällä vähän pajalla harrastellut ja tuolla mökillä oltu ja 2 kiinteistössä hommia riittää. Joo. Oli juuri maalattu ja paikat laitettu, niin tossahan me häävalssi pyörähdettiin silloin, kun meillä on pienet niin, häät joo, tuossa. Se oli kyllä. Tässä. Montun reunalla joo, ei häävalssi. muuten oltaisikaan, mutta kun noi vieraat halusivat, että täytyy häävalssi niin, joo, se täytyy niinku. Tää paikkahan, tässähän on ihan järkyttävä määrä niinku historiaa ja teidän elämää. Tämmöinen minihomma sitten, että tämä minijuttu on ollut niin kuin semmoinen niin kuin harraste, että tuli silloin kun Rauno Aaltonen ja Timo Mäkinen ajo kilpaa, niin siellä pikkupoikana se innostus lähti ja myöhemmin sitten ajoin itsekin kilpaa, että Keimolassakin kerkisin ajaa ja Artukaiset ja ynnä muut. Haavenista tietenkin oli kotirata. Joo. No niin, hei, nyt on kattoremontti tehty ja mulla on tämmöinen vastaanottopöytäkirja, asennustyön luovutuspöytäkirja tässä ja tässä kerrotaan tästä vesikaton pääharjapelleistä ja läpivienneistä ja ne on asennettu ja tarkastettu, että ne on asennettu niin kuin kunnolla. Pellit on asennettu hyvin ja lappeet on oikaistu ja kaikki tehty niin kuin hyvä kattoremontti pitää tehdä. Ja kattoturvat, tuotteet ja kulkusillat ja lumiesteet ja tikkaat on asennettu sopimusten mukaisesti. Siellä on seinällä uudet tikkaat ja lapettikkaat ja samoin sitten sadevesijärjestelmät on laitettu niin kuin ne kuuluu ja syöksyt on oikealla paikoilla ja menee ränneihin sitten sadeveet. Työmaan loppusiivous on suoritettu ja sitten kerrotaan täällä, että viimeistelymaalausta ei voitu suorittaa säästä johtuen. Nyt on 14 astetta pakkasta, niin niitä ei noita lauanpäitä pystytty maalaamaan, että se jää sitten kevään hommiksi. Ja jos ei mitään huomautettavaa ole, niin tähän saisi sitten laittaa käsialanäytettä. Joo, selvä. Kyllä se pistetään toi paras hymiö tuohon heti, kun se meni niin hienosti ja sopimuksen mukaan ja niin päin pois. Saada hymyt riittää. Joo, mä oon oikein tyytyväinen suoritettuun työhön ja oli kiva nähdä noita teidän asentajia. Ne oli tosi ammattitaitoisia ja mukavia. Kaikki olette ollut mukavia ja siitä niin kuin iso plussa, että tämä on hieno ollut tehdä tätä kattohommaa ja on se hieno nähdä, että on tänä päivänä Suomessa semmoisia kavereita, jotka osaa ja haluaa ja pystyy tekemään pakkasellakin töitä. Hienosti kaikki hommat onnistuu, että kiitoksia kovasti. Joo, kiitoksia vaan. Viedään palautteet perille. Kiitoksia. Nyt seuraa hyvä vinkki katonvaihtajille. Kattoremontin tekeminen sitten talvella, niin jos nyt ei ihan sanota, että se on parasta mahdollista aikaa, niin ei ainakaan huonointa aikaa siinä suhteessa, että jos mietitään monesti kauniit pihat on taloissa ja niihin on panostettu laatotuksiin ja kaikkeihin, niin silloin kun on jäässä, istutukset ei kärsi, laatotukset ei kärsi. Tuo kattoremonttihan toteutuu niin talon eristepintojen ulkopuolella, että ei huoneet jäähdy eikä talo jäähdy kattoremontin vuoksi. Sitten tämmöinen ihan aika keskeinen juttu on kelit, että talvella ei sada vettä, että sateen uhkaa ei ole, vaikka niihinkin aina varaudutaan ja kenenkään koteja ei kastella, mutta kaikesta huolimatta niin talvella ei sada vettä, että siinä on semmoisia. Ja sitten iso asia on se, että saadaan huippuammattilaiset työllistettyä ympäri talven, että ei se huono juttu ole sekään. Juha on ottanut ohjat lattian sävyjen valinnassa. Lattiavirman mies kävi hiomassa tätä lattiaa ja pisti eri sävyjä, millä tämä vanha parketti värjätään, kun ei haluttu enää tätä ruskeata sävyä. Eli nämä vanhat parkettilattiat tosiaan hiotaan ja sävytetään ilmeisesti tuolla sävyllä. Ja tämä lattia tulee tuonne keittiöön, missä oli vanha korkkilattia ja ulkoeteeseen, missä oli myöskin korkkilattia ennen. Se on kyllä siistin näköinen.
Ja onko tämä se, mikä tulee keittiöön? Tästä tulee keittiöön ja eteiseen. Näitä värivaihtoehtoja oli aika vähän jäljellä ja tämä oli niistä kaikista paras, että tällä mennään. Ja niistä oli sitten tää. Se ei kirvele yhtään silmiä. Niin. Se on hyvä näköinen. Niin. Leinolassa suurten pintojen käsittely on vihdoin alkanut. Tontilla taas. Mitäs meillä nyt ensi viikolla pitäisi tehdä? No, autotalli ovi. Ninni pääsee pitää pikkujoulunsa sinne vielä. Joo. Nyt ollaan menossa sitten taloon sisälle. Elikkä siellä on Joonas käynyt laatottamassa meidän pesuhuoneen ja vessan ja mennään vähän kattoo, että miltä se näyttää. Elikkä Sievitalo kun lähti pois, niin meillä on oma ammattilaatottaja, joka on laatottanut ja mennään vähän tsekkaan, mitä se on saanut aikaa. No niin. Seuraavassa jaksossa. Elikkä Sievitalo luovutti meille talon levy valmiina. Eli maalaus hoidettiin ensin ja maalauksen jälkeen tuli sitten laattamies sisään. Laatotuksen jälkeen sitten tulee listotusmies ja listotusmiehen jälkeen sitten tulee kiintokalusteiden asentaja. Eli sitten asennetaan kaikki kiintokalusteet. Kello on niin paljon muuten, että mun täytyy lähteä. Rouvat saa päättää nyt ihan itse nämä lautahommat. Hyvä. No niin, hyvä. Me pärjätään kyllä. Moikka.